Paavolan Kalle ja touhuiden tai kalastusopashommia päätöksen ja nyt ollaan ruvettu touhuun Fiskarsin kanssa tämmöistä kalastusveneprojektia, mikä toimisi todella hyvin tämmöiselle aktiiviselle kalastajalle ja palvelisi sitten myös normaaliveneilijän tarpeita. Hyvän kalastusveneen tärkeimpiin ominaisuuksiin kuuluu se, että siinä on tarpeeksi avotiloa, että pystytään toimimaan rauhassa ja isompikin porukka mahtuu heitteen sillä lailla, ettei ole mitään ylimääräistä tiellä. Sitten tärkeitä ominaisuuksia veneessä on se, että saadaan isokin porukan kaikki tavarat jaloista pois, että sieltä löytyy tarpeeksi säilytystiloa. Tärkeitä asioita on silloin, kun rakennetaan uisteluvenettä sekä heittokalastukseen sopivaa venettä, on se, että siinä ajatellaan juuri näitä pulpettiratkaisuja ja tilan käyttöä. Että petouistelussa tärkeä asia on juuri se, että saadaan tänne taakse iso avotila, että pystytään touhua, vedetään sitten planareilla taikka raipoilla, niin aina takatila on tärkeä siinä. Ja heittokalastuksessa taas sitten on todella tärkeää se, että laitakorkeus on oikein tarpeeksi korkea, että se on turvallinen heittää ja avotila on siinä se kaiken A ja O.